Tässä on Minecraft Sivilisaatio Social Experiment. Selviääkö vain vahvin sivilisaatio? Se selviää Osteriosin videossa. Mutta tässä videossa on vain minun POV. Mitä tässä sivilisaatiossa tapahtuu seuraavan 3 päivän aikana. Joo, tossa on mä. Ei oo mikään paras pelaaja, mutta ainakin paras rakentaja. Serverillä. Ja nyt kaikki osallistujat pääs serverille ja nyt tippuu rajat. Ja tietenkin tää suunnistus on ihan roska, kun kukaan ei osannut kertoa koordinaatteja ja piti tietenkin ite kattoo kartasta, minne pitää mennä. Mä tarvitsen apua siihen. Saluutte restoranin mainitkaa, please. Me tarvitaan Tehdään TNT-duperkoneet ja laitetaan ne sen vittu kommunisteja yllä. Tää on hyvä Apteekki Sinua ei tehdään oo ihan tehnyt vitulliset ilman muurit tän koko saaren ympärille. Joo. Hei, rakennetaanko oikeesti semmonen teeks sivilisaatio, mitä tuolla hardcorellaan? Niin Joo. aina nämä vitulliset muurit kauhean kaupunki. Joo. Okei, no sit jonkun varmaan tarvii purkaa nää puut, mut sit sä vois tehdä siis tää on ihan vitun hyvä foundation. Ei, Greindel, mä oon nurja. Sä oot urja? Okei, sitten Oot sä? just näin. Tässä tämä oli. Älkää tappako niitä eläimiä, kun me tarvitaan kato farming. Ei tapeta. Ne on Discordissa. Ei me saa. Koko eteläpuolella käytetään, ei oo mitään väliä mihin mä lähdetään. Ja nyt meidän sivilisaatio alkoi kasaantumaan ja sen perässä tuli orjuus. Sä oot nyt mun orja. Onks mä sun orja vai? Olet. Miks? Koska mä annoin sulle ton chestplatein. Mut nyt sä palvelet Skyblokia. Säkin palvelet Skyblokia. No Mikä on sun timantio? Skyblock, mutta mulla mulla anneta otettiin mä. varastaa jonkun orjaksi, mutta mä sanoin, että mä oon sun orja, joten... Hei, teidän ei tarvitse käyttää Sä pokitat vaan tää meidän keskustaa päin. Ei sitten sut. Me voidaan ottaa Hei, itse asiassa onks teillä töitä tarjolla? Mitä? Rauhan Mä pöytä. otan työn. Me sanos teidän johtajalle, että apteekki tulee pian. Eli Miksi kaikki lähentelee tätä yhtä? Oho. tää ei oo meikäläisiä, tää on joku vihollisia joukkoja. Jättä, kuka sä oot? En mä tiedä, mä ehkä lähtee. Orredukua kalaa. Mitä? Ei. Overse! Onko sulla koalia? Ei, mutta sä voit käyttää lehtiä. Kiitti. Jos sä tarvit niitä uumia. Onko sulla omenoittaa? Joo. Mä joinasin varmaan 5 minuuttia. Moi. Kenraali on saapunut. Kiitos. Jos sä teen kunniamaininnasta. Teiks sä ton? En ollut. Saat siitä tommosen. Mitä nyt oma uimatsises puhuu? Siitä niin. Pidä. Hyvä. Miksi tuo lukee 6? Timantit olivat tosi arvokkaita tässä sivilisaatiossa. Mutta ne löytyy maan alta, niin piti mennä mainaamaan. Oliks meillä julistettu? Kieltämättä tää on vähän jännittävä tilanne nyt tässä. Mitä sä oot mietit, että... Mitä tapahtuu? Olit siellä siis, sä oot farmakopolimessa Ekkokki. Joo. Tässä kävi vähän juttu, nimittäin tänne hyökkäs pari pelaajaa, ja ne vähän niinku tappoi puolet meidän tiimistä äsken. Ja me jäätiin tänne. Okei. Tässä olisi tarkoitus, tää on nyt jos sä oot tullut mukaan, tässä on itse hyvä tilanne, koska meillä on... Oi Itseinokin täällä! Moro, oot sä Itseino missä tiimissä? Missä tiimissä sä oot tuota? Mä oon teidän tiimissä, mutta tuolta tulee paljon kovaa tyyppiä, niin mä en nyt tiedä, mitä pitäis tehdä. No mä ainakin. Onko tuleeko uusi taistelu? Ei kai. Pitääkö mun taas mennä portaiden alle piiloon? Rich flex technique. Ui. Vera tää Turiksen päätää pitää maseo, hänellä rich flex. Mä tapoin särpälläkin, bro. Niin, mulla on niistä mä voin shota sinne molemmat.
oma joku tämmönen farmakopoliumien jääneiden oma niinku kylä, koska mä mietin, että nyt kun tää on nää apteekkia nämä, niin hän riihuu kovasti, niin onko meidän järkeä lähteä niitten matkaan? Kannattaisiko meidän lähteä rakentamaan niinku pientä rauhaa tänne? Joo. Tehdään tänne Rauhanmaa. Tehdäänkö vanha uusi tiimi? Olisiko Rauhanmaa? Se olisi aika hyvä nimi kyllä. Joo. No niin, meikä laittaa heti tän talon kyltiin. No niin, varokaa, varo Lasagne, mä teen pommi. Ei. Mä pelastin tilanteen hätää. En vähän kyllä. Koska no way niinku, ottaa samassa no way täällä oli jos. Kaikki tällä servulla oli turhis faneja. Ne vaan. Missä turhis? Kysy sitä. Eiks turhis kuollut, kun sillä ainakin pää oli tossa? En tiedä. What's up, lasagne? Hei! Uni kuumana, bro! Tää talo syttyy kuin Chicagon suuri tulipalo. Tää maailma on mun pöytä. Mulla on pelti, mulla on suunnitelma. Kerrokselta kokkaa mieletöntä. Liesi on nouko, mutta uuni on syvä. Siellä pestissä juusto ja maukkain on pinta. Onks tää Ossi? Rakennan porteikon pastalevystä. Punaisessa kastikkeessa. Noniin, älä ei missään. Tulee piiskaa, jos tapat sen. Onks tää tärkeä? Tää on tosi tärkeä. Tää on tyyli Tää on nyt jokainen jäi. Tää on nyt jokainen jäi. Tyyli. Täällä on jotain tyyppejä vielä juoksun siitä. On täällä jotakin, mutta ne sit yli Nuutionen taas vaan yksi. Tuo mikä tuo se leväämässä oli kans. Tripla juusto, tripla klippi, editointi tikkaa niinku sekoitettu bolognese. Lasagne kokki, esiliina vinossa, sekoita juustot ja mausteet samassa rivissä. Rakennan talon, kellarin keittiö, missä luut kesti täynnä bolognese. Päiväkirjassa vaan reseptien rivei, tää on survival, mut mä elän pastalla, niin. What's up, lasagne? Mulla on siellä lasagne bolognesella. What's up, lasagne? Jos mä ostan liikaa, onks se glitch? Jos pannu laulaa, chat spämmiin lisää lasagne ja mä vaan nauran. Tää meni just niinku pitikin, yeah! What's up? Lasagne! Mulla on tasella lasagne bolognese! Sulla oli jotain auto vastaan. Tai ei edes vastaan, mutta... Joo. No, mä saat osaan, niin haluatko lähteä munkaan sinne kokoukseen sitten? Sä voit olla varmaan meidän tiimin varajohtaja tai jotain tämmöstä, niin... Joo, Eli varmaan mä en tiedä, kun meidän tiimissä kauhean paljon muita jäseniä, mutta tää tässä meidän liitto. Onks sä niin kun osa Rauhanmaata vai osa farmakopoliumit siellä kokouksessa sitten? Mulla on Rauhanmaa, mulla on varmaan erillisenä siinä kokouksessa, mä luulen näin, että mä veikkaan, että se on vähän epäselvää, että ollaanko me edelleen tuossa farmakopoliumissa se. Vähän kun tää nyt niin sekaisin tässä, kun mitään iso sota ja muuta, niin se varmaan tässä selviää päivän mittaan, mutta nyt en kyllä tiedä tällä hetkellä, mitä tää tilanne on. Ei. Mennään. Ready. Kai, mä tuun sun kyydillä. Hyvä karu, hyvä. Jos tolla hyvä. Vähän kattoo mihin toi... Mäkin menisin mennä kattoo kongressiin. Sky. Moro. Moro. Moro toi. Täällä on... Joo, tulitteko te ihan koko tiimille vai? Täällä on vissiin väkiä. Eiku Vasako on juttu No niin, meillä on kummatkin johtajat täällä. Musta tuntuu se, me pitää mennä nyt tonne. Joo, tänne vissiin. Se on tonne. No mitä tänne tulee? Missä oot? Keitä työ ootte? Mä oon Embervalen johtaja. Ja mä oon jäsen. Joo, Rauhanliiton johtaja. Tähän on vähän. Mihin me Skyblocki, morjes. Morjesta. Sulla on hieno kypärä. Joo, mä en yleensä käytä armoreita. Tää kultakypärä Eino antoi mulle, niin mä ajattelin sitä käyttää. Joo, kyllä meikin voidaan.
on paljon auraa. Mitäs ne? Hei. Mä kiinkaan tuolla. Mä tuun siellä kyllä. Katso tähän. No, siellä on sit tästä. Mä teen teoria. Okei, toi on aika aura. Se lousi johtaa. Niin muiskoin. Joka meillä alkaa olemaan kaikki. Eikö se ole? Oota kumia, ootko niin? Yes. Ei siinä. Päätetään kokous. kokous. Todennäköisesti lähetetään uusi kutsu seuraavaan kongressiin. Todennäköisesti perjantaina, koska huomenna on rakennuspäivä. Niin ei saa tehdä mitään merkittävää. Ja huomenna vissiin päätettiin. Todennäköisesti me lähetetään uusi kutsu seuraavaan kongressiin. Todennäköisesti perjantaina, koska huomenna on rakennuspäivä. Niin ei saa tehdä mitään merkittävää. Ja huomenna vissiin päätettiin. Tämmöstä Sapua. puolet siviiliä Joo, saa kuitenkin. löytyy hautalla. Ja mä en muista takia, onko teillä armoreita vai ei. Se ilmistä tarpeeksi tilaa. Ei kato mullakin on. Sääti. Arvotu kattoo. Arvotu kattoo. Kuka muutti mun haudan, että siellä lukee lol joku. Okei. Eli... Saanko mä nyt aloittaa tästä? Olkaa hiljaa. Keskuttaa. Valitettavasti joku noob. Onks joku teidän? Hei. No, onks toi 9200? Sehän oli haitis mukana. Sehän oli sodassa mukana, jos se on se. Ollaanko me kaikki mukassa? Anyways. Kyykköset valitettavasti tipahti alas. Suoraan Citronekissa taas. Ja nyt hän ei ole enää Minä olen nähnyt Gekkosin puolella. Selviytymisestä. Okei, jos joku haluaa tulla sanomaan viimeiset sanat vaineen ja tulla tähän. Arku seurataan mitään. Ei vaan pudota tuppas mun kanssa. Eiks kellekään asia Kekkosella? Et sä sano. Mistä mä saan tommosen hieman kanssa? Okei, kai. Seurata se herra Doggoa. Mä en taistellut takas. Mä otin sen niinku hyvä poika. Jätkä tää nyt pilaa sun maineen. Ura! Hei jätkät, arvatkaa mitä. Oisko Niin? hyvä, että kuolleiden kunniaksi me tehtäis marssi tonne Raiksin vaselle? Ei tehdä niille mitään, mennään vaan heiluu sinne, ne alkaa panikoimaan. Sit vaan lähdetään Pidetään vittu. Joo. Miks täällä on turhis? Miks täällä on turhis? Pitäisikö teidän tehdä vaikka samaa? Pitäisikö meidän lähteä takaisin? Ei oo
Marssi, minä tulen Raiksin saarelle. Kuulostaa vähän hyvältä. Missä saaressa on? Ei. Täällä taas ihan mietitään tälleen. Miten tietää? Minun pitäis olla. Miten minun? Miten minä? What? Miten minkä tähti? Nyt apteekkikin on kadonnut. Herra sitä rauhaa. Onks muuten kellä rauta? Yksi rautasveli. On. Täällä on meidän salahuone. Sä oot joku tyyppi. Mistä nimissä oot? Mistä tiimissä oot? Ei kome. Mitä? Ai te kuolle. Varmaan kuolle. Hyökkäys! Kempe. Eiks toi ollu siinä sodan mukaan? Toi hakkaa. Toi muuten hakkaa toi ihmisiä kaksi. Ketään! Toi muuten hakkaa. Joku jeesa! Tappakaa toi. En. No. Sun Vitsi, pitää kun tää ei pois saa se kello. uida. Sun pitää hyppää pois se kello. Noniin. Mitä se hyppää? Mä pistän vettä tonne alas. Okei, pistän vaan hyppään tän. Hyppää Harri. Mä lähden ratkaista tänne veteen. Älä mene veteen sillä. Mitä tää on nopee? Onko nopeasti 6 pommin? Mä oon Tämä mäkki Siis Kautsi kävi apteekin kimppuun ja ne kaikki lähti tonne niinku suuntaan. Menettiin.
Mitä sä teet? Äijä! Mä oon sun tiimissä. Mitä sä teet? Kauset, mitä sä teet? Kauset.